Joo, tiistaipäivää ja kauppapäivä ja Minni mussuttaa lihaa, onko hyvää. Jumppaa ja Jumppan toimii Kultakaatarina Premium ja sit siinä on yksi Berliinin munkki. Ja... Joo, tuli käyttöön Prismalla ja Tokmannissa ja ST1:llä ja sitten yhdessä autohuollossa ja kävi tsekkaan noin jäähdytin nesteet ja olikin pysynyt kaikki, kun mä luulin, että siellä on jäähdyttimessä vuoto, mutta ei siellä sitten näköjään olekaan. Että... Hyvä homma, että... Hyvä homma. Joo, sitten kauppakassia ja täysmaitoa pari, sitten maripommi jogurttia, pari pikarijogurttia, puikula karpahto leipää, hamaritikerma juustoa, sitten sarjoista pepperonia, paserattua tomaattia, 3 boksia, Snellmanin kebappia, Rainbow Emmental juustoraastetta, kotimaista trillimakkaraa, mätitahnaa, 3 tönkkää tunaa öljyssä, kaisersalaatti, Rainbow, valkosipuli, basilikaatta, soossi, kotimaista naudan jauhelihaa, omenoita, jalapenoa, korvapuustia, pari bischeä, filiakalapuikkoa, Rainbow, kotimaisia pizzapohjia, sitten mummo maalais ranskan perunat, no on kyllä niinku 5/5. Joo. Näillä eväillä mennään sitten tää viikko, että siinä on jauhelihasossiainekset ja pizza-ainekset ja sitten herkkuja ja ksylit oli jenkkiä, supersalmiakki, hedelmäaakkoset keissä ja sitten Tokmannista haettiin noita nitriittikäsineitä. Joo, siinä on 100 kappaletta. Joo. Joo. No nyt on niin hemmetin tyytyväinen, kun siinä jäähdyttämässä ei ollutkaan mitään vuotoja, niin oli niinku melko varma, että siellä jossain vuoto on, mutta ei ollut. Nyt taisi olla tossa kesällä syksyllä, kun mä näin tsekkasin ja täyttelin ja sun muuta. Ja... On niin hemmetin hankala nähdä se jotenkin, että siinä on niin harmaa se muovi, mistä se katsotaan. Että... Joo. Nyt pitää alkaa sitten noita rastiin jääneet videoita tekemään ja tolleen ja oikein hyvää viikkoa sitten taas kaikille ja se on moro.